HD Thunder. Uudet ja laadukkaat tallentavat digiboksit. 3 mallia tallennustilan mukaan. Tekniikan maailma testasi HD Thunderin. Hyvä kuva, käyttöönottamisen helppous, EPG-ohjelmaoppaan selkeys ja nopeat toiminnot miellyttivät. HD Thunder on edullinen koko kansan digiboksi TV-ohjelmien tallentamiseen ja katseluun. Toimii sekä kaapeli- että antenniverkossa. HD-valmiudet riittävät pitkälle tulevaisuuteen. Monipuolinen ja helppokäyttöinen ohjelmisto, nopea käynnistys ja kanavan vaihto. Tallenna 2 kanavaa ja katso 3 samanaikaisesti. HD Thunder on kehitetty suomalaisen alan ammattilaisen Markku Toivosen ja eteläkorealaisen valmistajan yhteistyönä. 3 mallia tallennustilan mukaan. 1000 gigaa, 500 gigaa ja 320 gigaa. 1000 gigaa tallentuu HD-ohjelmaa jopa 350 tuntia. HD Thunder on mukana suomalaisessa huippujääkiekossa. Ole sinäkin.